Peltosaaren uutisista hyvää iltaa. Riihimäen Peltosaaren uudistamisesta kootaan ARAn kanssa yhteistyössä käsikirjaa. Kirjassa esitellään keinoja asuinalueen syrjäytymisen ehkäisemiseksi sekä näkemyksiä rakentamisesta ja korjaamisesta, talojen energiatehokkuuden ja alueen ekologisuuden parantamisesta sekä asukkaiden roolista oman asuinalueen kehittäjinä. Käsikirja tullaan julkaisemaan toukokuussa 2013. Peltosaari-projektin hankesalkkua on uudistettu. Syyskuun alussa käynnistyy Hämeen ELY-keskuksen osittain rahoittama Nuoret esiin -hanke. Olemme saaneet tänne Uutistudioon vieraaksi hankkeen vetäjän valtiotieteen ylioppilas Perttu Jämseenin. Tervetuloa. Kiitos. Kerrotko meille hankkeen tavoitteista ja kohderyhmästä? Peltosaari on muuttanut viime vuosina paljon 25-29-vuotiaita nuoria aikuisia. Ja joukossa on myös jonkun verran työttömiä ja syrjäytymisvaarassa olevia aikuisia. Ja hankkeella on tarkoitus löytää 40 näistä henkilöistä ja käydä läpi heidän elämäntilanteensa ja auttaa heitä työnsaannissa. No miltä näyttää? Oletko jo kohdannut näitä kohderyhmäläisiä? Lanseerausviikon jälkeen tavoitettiin 3 nuorta, jotka ovat nyt mukana hankkeessa ja heidän kanssaan tapaamista on jo aloitettu. Mutta katutyötä jatketaan edelleen ja etsitään lisää kohderyhmään kuuluvia nuoria. Oikein paljon onnea hankkeelle ja kiitos käynnistä tällä studiossa. Sitten muihin Peltosaaren uutisiin. Helmikuussa 2011 perustettu Peltosaari-parlamentti kokoontui 31.10. jo 14 kerran. Seuraavassa toimittajamme Päivi Lasarov vierailee parlamentin kokouksessa Peltosaaren asumisklinikalla. Peltosaari-projektin 14. kokous on juuri äsken käynnistynyt. Puheenjohtaja esittelee projektin tuloksia ja parlamentin lukuisat työryhmät tulevat tässä iltapäivän aikana kertomaan toiminnastaan ja suunnitelmistaan. Parlamenttiin kuuluu 18 jäsentä ja heistä on tänään paikalla 14. Paikalla on myös asukastyöryhmän puheenjohtaja Jouni Mäkikunnas. Minkälaista toimintaa asukastyöryhmällä on kuluneen kesän ja syksyn aikana ollut? Tänä menneenä kesänä niin me ollaan muun muassa Tellustuvan takapiha siivottu, istutettu paljon kukkasia, laitettu talon vierustaa, eli sellainen vajaa viikon työ yhdessä Marjatta Syväsen kanssa, joka tekee näitä tällaisia sitten erikoisempia istutuksia. Ja sitten sen lisäksi niin viereisen talon pihassa me järjestettiin perinteiset pihasiivoustalkoot, eli mehän mennään silleen koko ajan, että me viedään ilmoitustauluille laput ja kerrotaan, että on pihasiivoustalkoot taloissa, jos ei ole aikaisemmin ollut. Mennään sinne grillit ja makkarat ja kahvit mukana ja haravat. Ja yhdessä talopiirissä me todella käytiin silleen, että keväällä ja syksyllä. Ja me käydään aina per talo niin 2 kertaa ja sitten me valitaan sieltä se vetäjä, että ne jatkaa siitä sitten itse. Hienosti olette saaneet asukkaita aktivoitua. Onko teillä jotain erityisiä suunnitelmia nyt sitten tulevalle vuodelle? Me varmaan tullaan taas ensi keväänä järjestämään tämmöinen perhetapahtuma Peltosaaressa, mitä me ollaan aikaisemminkin järjestetty. Eli siellä on ollut erilaista ohjelmaa, Mätsouta, joka on epävirallinen koiranäyttely, ja silloisella taidepajalla oli lapsille, ne sai piirtää siellä, ottaa sen piirustuksensa, taideteoksensa mukaan. Aikuiset lapset sai laulaa karaokea ja oli hevonen ja vanhan ajan kunnon tällaiset heinärattaat. Ja lapset meni niissä, se hevonen teki aina pienen kierroksen ja lapset nauttivat. Osanottajamäärä oli silloin pitkälti yli 200. Reijo Koivu on parlamentin urheiluryhmän vetäjä. Minkälaisia liikuntamahdollisuuksia Peltosaaressa on? No, yhdellä sanalla sanottuna niin erinomaisia. Parlamentin toimeksiannosta on saanut tehtäväksi järjestää erinäköisiä aktiviteetteja ja ne on ollut nyt pääsääntöisesti keväällä ja syksyllä. Ensimmäisenä oli runsas vuosi sitten niin sanotut Peltosaaren olympialaiset, jotka keräs alta 100 ihmistä yhteensä, osallistujia, vanhempia ja kannattajia, mutta tänä vuonna oli jo osallistujia pelkästään yli 150, eli varmaan 200-300 ihmistä osallistui tähän. Ja siellähän on loistavat tarjoulut ja yhteishenki tämän peltosaarelaisten osalta, että se oli hieno tapahtuma. Keväällä oli toinen tapahtuma, jossa oli ammattiopettajat jousiammunnassa
ja sitten tehtiin frisbee-rata, ne oli molemmat kovassa käytössä. Esko Nummela on alueen pitkäaikainen asukas ja kaupungin valtuutettu täällä Riihimäellä. Miten Esko olet kokenut tämän alueen kehittämisen ja parlamentin toiminnan? Niin, olen asunut perheenäni tällä alueella 36 vuotta, eli lähes koko tämän alueen rakentamisen ajan. Ja nyt kyllä sitten kun tämä Peltosaari-projekti alkoi toimia, niin tämä mielestäni on kyllä lähtenyt semmoisella otteella, että on niin kuin tekemisen meininki ollut. Ja tähän on päässyt sitten myöskin tutustumaan monipuolisesti osallistumalla tämän parlamentin toimintaan. Tässä on hyvin monenlaisia tahoja tässä mukana ja sitten voidaan täällä saada palautetta, miten projekti toimii ja toisaalta myöskin itse esittää mielipiteitä. Ja niitähän on tullut ihan laidasta laitaan. Sitten se on tässä ilahduttavaa, että on myöskin hyvin laajat tahot valtakunnassa niin osallistunut tämän kehittämiseen ja toivottavasti myöskin jatkossakin osallistuu ja että saadaan tämä rahoituspuoli myöskin mukaan koko ajan, koska ei ilman rahaa oikeastaan mitään kunnollista saa aikaan kuitenkaan. Näin se on. Kiitos Esko. Peltosaaren kehittäminen on Riihimäen kaupungin strateginen hanke. Puolet kaupungin vuokrataloista sijaitsee Peltosaaressa. Tavoitteena on uudistaa alueesta vetovoimainen käyntikortti rautatieasemaa vastapäätä. Yksi Peltosaaren vahvuuksista on sijainti. Helsingistä junalla Riihimäelle pääsee alle tunnissa ja asemalta Peltosaareen kävelee muutamassa minuutissa. Tässä kaikki tällä kertaa. Peltosaaren uutisista näkemiin.